vapaalinja niin on nimensä mukaisesti vapaalinja, eli täällä on yksilöllisesti räätälöidyt niin opetusohjelmat. Joko ihmisille, jotka ei ole koskaan tehnyt taiteesta yhtään mitään ja haluaa aloittaa sen, tai sitten täällä voi olla ihan edistyneitäkin. Ja edistyneitä harrastajia tai ammattitaiteilijoita. Ja se ikähaarukka ulottuu 16 vuodesta 87 vuoteen, mitä mulla on ollut opiskelijoita. Tänä syksynä ollaan tehty ympäristötaidetta, printtityöpajaa, akvarellimaalausta, piirustusta. Sitten nyt ollaan menossa niin akvarellimaalauksen kautta ollaan menty akryylimaalaukseen ja nyt tehdään öljyvärimaalausta. Ja kevään oppisuunnitelmassa niin on tehdään sekatekniikkaa, eli temperan kautta mennään temperan öljyvärimaalaukseen sekatekniikkaan. Ja sitten meille tulee erilaisia työpajoja. Ja niin kuin sanoin, niin täällä voi räätälöidä oman opintosuunnitelmansa sellaiseksi kuin haluaa. Osa meidän opiskelijoista tekee koko ajan pelkkää kuvanveistoa tai grafiikkaa. Joku keskittyy pelkästään maalaamiseen. Joku tekee ääniä, videoita, videoinstallaatioita. Ja tänne voi tulla opiskelemaan niin joko lyhyeksi periodiksi tai vaikka tiettyjä aikoja viikosta tai vaikka koko vuodeksi. Eli se menee aina tarpeen mukaan, mikä teidän oma yksilöllinen tarve on. Sä oot toista vuotta opiskelemassa meillä täällä Limingassa, niin mikä sai sinut tulemaan tänne vapaalle linjalle? Että sä olit aikaisemmin kuvataiteen linjalla yhden vuoden ja nyt oot täällä vapaalla linjalla, niin mikä innosti jäämään tänne? No onhan tää niinku paikkana hieno ja niinku tänne aina haluaa tulla takaisin. Niin ensin no tää paikka ja sit se, että haluaa vielä kehittää itseään lisää ja ei ole oikein mitään niinku tälle toiselle tai tälle vuodelle niinku valmiina mielessä, niin mä toistan tänne. Että mikä asia täällä on lähtenyt viemään eniten mukana, että onko sä innostunut maalauksesta, grafiikasta, kuvanveistosta, sarjakuvasta tai mikä on se sinun laji? No maalaus, niin tänne mä tulin toiseksi vuoteksi maalaamaan ja ehkä tekee jotain kuvanveistojuttua, mutta niin kuin pääasiassa maalaamaan. Minä olen Hannu ja opetan täällä veistoa. Nyt että saa olla mallimuovailun kurssi, loppumetrit käsillä ja muotintekua, 3 viikon muovailu ja viikko muotintekua. Tää on täynnä tohinaa tässä vaiheessa ja kipsi roiskuu ja vesi ja kaikilla on hauskaa. Kuvaveisto pitää sisällään mallimuovailun, reliefin ja sitten vaihtoehtoiset veistomateriaalit. Ja materiaalina savi, kipsi, betoni, puu, metalli, kirjasimetalli, paperi, mitä vaan mieleen tulee. Työ on fyysistä ja vähän pölystä ja ennen kaikkea mukavaa. Veistämisessä on parasta ongelmanratkaisu. Joka hetki tulee aina uusi ongelma ja se pitää jokaisen henkilökohtaisesti saa ratkaistua. Ja se pursuaa luovuutta ja samalla se on terapeuttista toimintaa. Ja totta kai lopuksi tulee hieno onnistumisen tunne, kun sen kaiken luovuuden saa konkreettiseksi objektiksi tehtyä. Mitä kouluja sä oot käynyt ennen tänne tuloa tai minkälainen tausta, mistä sä oot kotoisin? Miten sä eksyit tänne Liminkaan? No mä oon Kainuusta kotoisin, mutta mä oon Tampereella opiskellut suutariksi 3-vuotisen koulun. Ja käsityöläinen olen. Äitini on verhoilija, niin aina sitten tykännyt hirveästi tehdä käsitöitä. Ja sitten sitä kautta myös sitten kuvan tekemistä ja suunnittelua haluaisin opiskella lisää. Mitä mieltä olet ollut tästä meidän meiningistä, opetuksesta täällä? Tässä nyt on muutama kuukausi ollut. Olen tykännyt tosi paljon kyllä se, että on mahdollista työskennellä iltaisin ja omalla ajalla ja milloin vaan, niin se on tosi hyvä. Ja sitten jotenkin näkee vaan mahdollisuuksia joka paikassa. Haluaisi tehdä keramiikkaa, haluaisi tehdä kuvanveistoa. Ja sitten huomannutkin, että monessa paikassa on yhtä aikaa töitä kesken. Ja on kyllä, ja opettajat on ollut tosi kannustavia ja tosi
avuliaita tuossa vapaa-ajalla auttamaan ja opastamaan. Ja... Sarjakuvalinja koostuu puolesta oppilaskunnasta. Puolet on niin kuin meillä opiskelemassa. Meillä on kaksi eri ryhmää. Toiset on perusopiskelijat, jotka aloittaa syksyllä. Niitä on niin kuin nyt parisenkymmentä. Ja ne opiskelee tässä yhden vuoden aikana niin kuin peruskieliopin sarjakuvaa. Sitten meillä on jatkavien niin kuin sarjakuvantekijöiden ryhmä, joka on kakkosvuosikurssilla. Ne sijoittuu täällä meidän Impivaaran talossa tuonne yläkertaan ja tekee omia projekteja. Ja niitä sitten ohjataan kanssa. Sitten meillä on sellaisia opiskelijoita, jotka jää kolmanneksi tai neljänneksi tai viienneksikin vuodeksi. Että sarjakuvantekijäksi ei opi yhdessä vuodessa. Eli meillä on olemassa se perusrunko, että miten opitaan sarjakuvasta kaikki olennainen pintaraapasuna vuoden aikana, mutta me lisätään siihen aina sen mukaan, että mikä meidän se kulloinenkin oppilasryhmä on. Niin sen mukaan meille tulee ne kiinnostuksen aiheet siihen valituksi ja me pyritään kutsumaan vierailevia opettajia sen mukaan, että mikä meidän opiskelijoita kulloinkin kiinnostaa. Että se muokkaantuu koko ajan. Ja meillä on paljon henkilökohtaista opetusta. Meillä on kolme opettajaa, jotka on niin kuin kaikki vähän osa-aikaisina siinä mukaan. Siinä on Alppistin Keijo, joka tämä linja on perustanut. Ja Mikko Jylhä ja sitten minä. Ja me kaikki pidetään niin kuin, myös henkilökohtaisesti tutustutaan jokaiseen opiskelijaan siellä. No miltä se on tuntunut tämä opiskelu täällä Livingassa? Kivaa. Saa kerrankin kunnolla opetusta ja palautettakin, että kehittyy vähän enemmän kuin jossain ammattikoulussa, jossa oli taide ja kulttuuri, jossa opettaja ei itse ikinä tehnyt mitään. Että se vaan käski meidän melkein niin kuin copyright-materiaalia tekemään. No meillähän on täällä semmoinen tilanne, että kaikki opettajat tekee itsekin taidetta. Mitä positiivista sanoisit tästä ja mitä parannusehdotuksia, onko sulla semmoisia ajatuksia, mitä täällä voisi olla enemmän? Tai... No mä tykkään, että oma työtila voi jättää tänne tavarataloppaisiin ja tarvitse kaikkia rahtaina mukana. Ja tietää, ettei kukaan näitä pölliä, kun on merkkaa vaan ne ja voi jättää niin papereita ympäriinsä mihin haluaa. Kuhain muiden pöydille. Ja muutenkin tää on tosi rauhainen ympäristö, että meillä on myös tämmössä mettä tai peräkylällä on, kun jossain kaupungin keskustassa, ettei tuu mitään onnettomuuksia, niin kuin yleensä siinä mun koossahan oli tupakkapaikka. Toisella puolella kaikki menee just siitä, missä ei suojatiedä yli ja siinähän tapahtuu ties aina mitä ongelmia. Ja negatiivista. No ei tarvitse sanoa. Ei ehkä mitään parannettavaa. Kouluruoka on kyllä hyvä, että aina tykännyt ruoasta ja siksi opiskelin siellä elintarvikealalla. No, mun suurin haave on, että mä saan julkaistua sitä mun sarjakuvaa just tätä samasta, että mä myyn Oulun sarjisfestareilla. Että tästä tulee kyllä alkuperäinen käsikirjoitus on 12 lukuinen, että 12 tämmöistä pientä lehdykkää olisi tarkoitus tehdä elämän aikana ja saada se myyntiin tapahtumiin ja kaikkialle. Tässä maalauksen opetusohjelmassa niin tämä ihmisen tekeminen on semmoinen ehkä oleellisimpia asioita, mitä me vuoden aikana käydään läpi. Eli me maalataan muotokuvat toisistamme pareittain, tehdään kasvokuvat suureen kokoon. Sitten maalataan ja piirretään mallia. Ihmisen tekeminen on kaikkein hankalinta, niin siinä oppii paljon asioita. Elikkä, jos me tehdään asetelmassa liian pieni omena, niin sitä ei kukaan huomaa, mutta jos maalataan liian pieni pää ihmiselle, niin kaikki huomaa, että sillä on liian pieni pää. Eli se on opetuksen kannalta selkeä. Eli meillä on paljon tätä mallityöskentelyä. Tehdään muotokuvat toisistamme ja sitten on alaston ihminen mallina. Sitten meillä on Alpersin väriopin kurssit, jossa käsitellään puhtaasti väriä. Eli tutkitaan värikäyttäytymistä semmoisten tehtävien kautta. Ja ne on 7 päivän kursseja ja niitä on 2 tänä vuonna. Ja niihin voi tosiaan tulla ulkopuolisiakin. Ja kaikkiin kursseihin täällä pystyy tulemaan myös ulkopuolelta. Eli nämä on kuukauden jaksoja, missä mä opetan. Ja akvarellimaalausta tulee keväällä. Ja se on suunniteltu vähän siihen aikaan, että jos päästäisiin vaikka uloskin tekemään akvarellia. Ja mä itse olen opettanut täällä nyt vuodesta 1991, että mä oon kyllä aika ahkerasti ollut tässä Livingan koulussa. Ja tää on muuttunut näinä vuosina tosi paljon ja tänne on tullut uusia asioita. Mutta tavallaan tää peruslähtökohta, että me tehdään havainnosta asioita, niin se on pysynyt samana.
Ja sitten on kerran kuussa meillä aina kritiikkitehtäviä, joissa taas pyritään irrottelemaan hyvin erilaisissa asioissa kuin näissä mallityöskentelyn kuvioissa. Meillä on eri-ikäisiä opiskelijoita, suurin osa noin 18-19-vuotiaita ja sitä vanhempia. Meillä on sitten eläkeläisiä myöskin joukossa ja opiskelijat tulevat eri puolilta Suomea. Tämä on sisäoppilaitos, meillä on asuntolat ja ruokailut tarjolla koulupäivinä. Ulkomailta tulee säännöllisesti muutamia vuodessa opiskelemaan. Tämä muodostaa hyvin tiiviin yhteisön ja kaikki meidän toiminta pyörii kuvan ympärillä. Ja meidän sisällöt on se suurin juttu, on tämmöiset kokotalaviset elokuulta toukokuulle. Kuvataidelinja, vapaa-linja, sarjakuvalinja, linja ainakin vanhimpina ja päällimmäisinä. Ja sen lisäksi meillä on avointa yliopisto-opetusta, kuvataiteen perus- ja aineopintoja, mahdollisesti syventäviäkin opintoja tuossa lähitulevaisuudessa Lapin yliopistosta ja taidehistorian perusopintoja Oulun yliopistosta. Ja kolmas toimintamuoto on tämmöiset lyhyt kurssit, eli meillä on kesällä kesäkursseja ja sitten talvisaikaan viikonlopun kursseja. Että noista se meidän kokonaisuus muodostuu. Lämpimästi tervetuloa Limingan taidekouluun.